Hyvät yrittäjät, yhteistyökumppanit ja ystävät. Vuosi 2024 on ollut meille Keski-Pohjanmaan yrittäjissä työntekijöinen ja tapahtumarikas. Paikallisyhdistysten luottamushenkilöille järjestettiin koulutusta ja pääsimme Ruotsiin tutustumaan yrittäjäjärjestöön. Samalla pidimme huolta edunvalvonnasta. Lausuntoja annettiin muun muassa lentoliikenteestä, postin toiminnasta, lakkojen vaikutuksista sekä yritysten rahoitustilanteesta. Kevään kuntabarometrissa Nivala loisti kirkkaana ja syksyn PK-barometrissa tulokset olivat maan parhaimmat. Siinä on alueemme yrittäjille aihetta ylpeyteen. Järjestimme myös ikimuistoisia tapahtumia. Yrittäjämatka Singaporeen toi kansainvälisyyttä, Kokkolassa juhlimme yrittäjän päivää ja yrittäjäkaala Kalajoella kokosi yhteen 250 osallistujaa. Lämmin kiitos kaikille mukana olleille. Syksy toi muutoksia. Pitkäaikainen toimitusjohtajamme Mervi Järkkälä siirtyi kohti uusia tuulia. Kiitos Merville. Itse sain kunnian hypätä liikkuvaan junaan elokuussa. Marraskuussa uusi puheenjohtaja aloitti työssään. Kiitos Jarmolle ja tervetuloa Antti. Kiitämme lämpimästi paikallisyhdistyksiä, luottamushenkilöitä ja yhteistyökumppaneita sekä kaikkia jäseniämme kuluneesta vuodesta. Toivotamme rauhallista joulua ja menestyksekästä uutta vuotta 2024.